Hyvää huomenta Elena ja Dimitri ja tervetuloa Gimaran aamukahville. Meidän teema on tänään hätätilanne. Ja tämä materiaali, mistä nämä kuvat on, on Helsingin aikuisopiston tekemästä Sukellus Suomeen -projektista. Okei. Katsotaanpa vähän ensimmäistä kuvaa, joka täällä on. Mikä hätätilanne tässä kuvassa on? Elena, mikä hätätilanne tämä on? Palotalo. Talo palaa, kyllä. Talo palaa. On hätätilanne ja se hätätilanne on tulipalo. Kyllä. Tulipalo, kyllä, tulipalo. Kerrostalo palaa. No, jos sinä näet tulipalon, Dimitri, toimiiko sun mikrofoni, voinko kysyä sulta? Jos näet tulipalon, mitä teet? Mitä sun täytyy tehdä? Ei kuulu ääntä. Ehkä huomaan, että olet puhelimesta, mutta nyt ei tule ääntä. Ehkä sulla ei ole headsettiä. Mutta Elena, kerro sinä sitten, mitä täytyy tehdä, jos on tulipalo? No, täytyy soittaa hätätilannenumero. Mm. Täytyy soittaa hätänumero. Kyllä. Just meinasin kysyä, että mikä on hätänumero. Ja hätänumero täytyy soittaa hätänumeroon, joka on Suomessa 112. 112 hätänumero. Okei, no tässä kuvassa, kun soitat 112, muistatko Elena, mitä sinä vastaisit, jos näet tämän tilanteen? Tämä hätätilanne näet. Ja 112 hätäkeskus kysyy sinulta, että onko joku hengen vaarassa. Mitä vastaat? Onko Kyllä. joku hengen vaarassa? Kyllä. Joo. Koska hänellä on sisällä nainen. Kyllä, kyllä. Sisällä talossa on nainen. Ihmiset, kyllä. Kyllä. Ja on myös, onko monta ihmistä hengenvaarassa? Mies voi olla putesti tai voi olla. Niin, hän. Kyllä. Voi olla, että hän putoaa. Hän kyllä. haluaa pois tuolta palavasta talosta. Elena, mitä tuo tarkoittaa, tuo hengenvaara? Hengenvaara on vaikea hengitys. Voi olla savu paljon. Joo, kyllä, voi olla, se liittyy henkeen, joo. Mutta se voi olla joku muu myös, hengenvaara. Hengenvaara. Jos on stressiä, iso stressiä. Niin, jos on iso stressi, niin joo, jos on niin iso stressi, että voi kuolla, sitten se on hengenvaarallista. Joo. Hengenvaara. Joo, henki, tässä on ihminen. Kyllä, ihminen on hengenvaarassa. Joo.
А minä ajattelen, jos on vaikea hengittää. Joo, mutta se kyllä, siellä on se sana henki, hengittää. Kyllä. No, joo, jos, sinä, kyllä. Jos kuolet, niin sinä et hengitä. Siksi kyllä. Hengen vaara, vaarallinen tilanne. Joo. Joo. Kysymys kyllä. Tarkoittaa, voiko joku kuolla? Hengen kyllä. Vaara. Onko joku hengenvaarassa? Voiko joku kuolla? Ja vastasit ihan oikein, että täällä on kaksi ihmistä hengenvaarassa. He ovat talossa sisällä ja talo palaa, on tulipalo. Voi olla, että he eivät pääse pois ja silloin he ovat hengenvaarassa. Kyllä. Okei, hyvä. Katsotaanpas toinen kuva. Mä otan tästä vielä. Oletko sä, Elena, joskus nähnyt tulipalon? Valitettavasti ei ole. Se on hyvä. No, ei ole valitettavasti. Joo, paljon videoita katsoa. Joo, paljon videoita, kyllä. Mut mä sanoisin, että ei se ole valitettavasti, se on onneksi. Onneksi kyllä. Et ole nähnyt tulipaloa. Onneksi kyllä. Et ole nähnyt tulipaloa. Aa, no juuri viikon sitten paloi lähellä talossa meidän. Metsässä vanha talo. No, voi olla pieni kesämi, mökki. Okei, vanha puutalo. Kyllä, kyllä. Joo. No, koska on paljon puuta, tuli. Tässä on auto, punainen, ja minä en muista nimi on. Joo, paloauto. Ei ambulanssi. Paloauto. Kyllä. Kyllä. Paloauto, ja voit sanoa myös palokunta. Palokunta tarkoittaa paloauto ja palomiehet. Palokunta. Paikalle joo. Tuli palokunta. Okei, okay. Mutta no, kukaan ei ollut hengenvaarassa. Ihmiset ei ole. Hyvä. Voi olla pois. Kyllä. No, siellä ei koskaan asun. Siellä okei. Okay. Eli joo, voit sanoa, että se oli autiotalo. Kyllä. Autiotalo. Kyllä. Autio tarkoittaa ei ihmisiä, ei joo. Elämää. Voi sanoa myös. Paljon ihmisiä katsovat mun miehet minulle kertoo. Okei, monet ihmiset oli katsomassa. Kyllä, kyllä. Okei, hyvä. Mutta onneksi kukaan ei ollut hengenvaarassa. Kyllä. Ja nyt tulee seuraava juttu myös, mistä haluan siirtyä tähän, eli koska ei ollut ihmisiä hengenvaarassa, ei ollut ihmisiä siellä, tulipalossa, ei ollut loukkaantuneita. Ei loukkaantuneita. Ja nyt katsotaanpas vähän toista kuvaa. Menen vähän eteen. Anteeksi, ei ole loukkaantuneita. Loukka voi olla mene kadulla ja pudota. Tai ei. Kadulla tai ei. Kaatuu. Kadulla kaatuu. Ai, joo. Joo. Putoaa korkealta alas. Joo. Putoaa. Joo. Mutta jos minä kävelen, mä kaadun. Mutta joo, Elena, katsoppa tätä kuvaa. Ai, joo. Hän on loukkaantunut. Ai, joo, selvä. Joo, joo. Joo. Hän on loukkaantunut. Eli hätäkeskus, kun hätäkeskus kysyy,
hän soittaa täällä hätäkeskukseen ja hätäkeskus kysyy, onko joku hengen vaarassa? Selvä. Tai kysyy myös hengen vaarassa. Se on ensimmäinen kysymys, tosi tärkeä, koska se tarkoittaa, voiko joku kuolla. Voiko kyllä. joku kuolla? Kyllä. Jos kyllä. vastaus on, että kyllä, joku voi kuolla, joo. niin silloin on tosi kova kiire. Tosi kova joo. kiire auttaa. Joo. Toinen kysymys on, onko loukkaantuneita? Mm-hmm. Onko loukkaantuneita? Eli voi olla, että ei ole hengenvaarassa, ei ole hengenvaarassa, ei voi kuolla, mutta on loukkaantunut vaikka käsi joo. tai jotakin muuta. On loukkaantunut, kyllä. Ja täällä esimerkiksi hän on loukkaantunut. No, voi olla. Emme joo. tiedä. Voi olla, joo. että hän on hengenvaarassa. Hän on myös tajuton. Ymmärrätkö, mitä tarkoittaa tajuton? Tajuton. Hän on tajuissaan. Minä olen nyt tajuissani. Sinä olet tajuissasi. Mutta hän on tajuton. Hän ei joo, reagoi. Selvä, joo, niin kuin, joo. Niin kuin, vähän niin kuin nukkuu. Joo, mutta ei nukkuu. Joo. Jos minä esimerkiksi mua pyörryttää joo, ja minä sitten olen tajuton. Selvä. Hän on tajuton. Ja joo. se myös on yksi kysymys, jonka 112 voi kysyä. Onko hän tajuton? Onko hän tajuton? Joo. Reagoiko joo, joo. hän? Ja totta kai myös hengittääkö. Mm-hmm. Se oli joo. tämä, mistä sanoit hengittää. Hengittääkö hän? Okei. Okay. No, tässä oli nämä, onko joku hengenvaarassa, onko loukkaantuneita. Mutta yksi kysymys vielä haluan kysyä sulta, että mikä tämä tilanne on? Mm-hmm. Tämä ei ole tulipalo. Onnettomuus. Kyllä, onnettomuus. Kaksi autoa törmännyt. Kyllä, kaksi autoa on törmännyt. Ja muistatko, mikä toinen sana on tuolle sanalle onnettomuus? Auto-onnettomuus puheessa voi olla. Auto. Alkaa koolla. Kolere. Jes, mä ajattelin, että sä muistat. Kolari. Kyllä. Mm-hmm. Onnettomuus, kaksi autoa on törmännyt. No, jos sinä soittaisit 112 tässä, ja mä kysyn, onko joku hengen vaarassa? Mitä sanot? No, anteeksi, minä tuntee hänellä. Ja sanoin, voi olla kysyä hänelle, mikä nimi on. Mm-hmm. Joo, voit kysyä häneltä, joo, joo, joka on loukkaantunut. Joo, joo. Reagoi tai ei. Joo, reagoiko tai ei, kyllä. Joo. Mutta jos minä olen 112 ja kysyn sinulta, että okei, auto-onnettomuus. Onko joku hengenvaarassa? Joo, no tarvitsee koskee hänelle lähellä kaulle. Niin, voi olla pulssi. Kyllä, kokeilla onko pulssia. Joo, kyllä. Joo, jos on mutta kädessä. Kyllä. Ja myös kokeilla, hengittääkö hän, kyllä, ja onko pulssia. Jos ei ole, voi olla, että hän on hengenvaarassa. Kyllä. Ja voi olla muutenkin. Me emme näe. No, mutta jos on sinun peli, tarvitsee
Lähellä sun. Voi kyllä olla hengitä. Tässä on, en muista. Hän hengittää. Antaa ensiapua, niinkö? Kyllä, kyllä. Joo, kyllä, joo. Kyllä. Jos osaa, kyllä. Kyllä. Antaa ensiapua. Mutta kyllä. Ennen kuin antaa ensiapua, on tärkeää totta kai soittaa hätänumeroon. Me emme tiedä, voi olla, että nämä kaksi ihmistä on hengen vaarassa. Anteeksi, Alia ei ole istua. Anteeksi, sanotko vielä? Hän on tajutun. Mm-hmm. Tunnin ihmisiä. Alia istua. Ei koskaan teke. Joo, kyllä. Joo, ihan, olet ihan oikeassa. Älä siirrä. Joo, joo. Älä siirrä. Joo, joo. Eli jos hän makaa maassa, me emme tiedä, jos et ole ammattilainen, jos hänellä on vaikka selässä jokin vika, ei voi koskea. Kyllä, hyvä. Älä siirrä. Älä siirrä. Koska en tiedä, mitä hän on. Kyllä, kyllä. Vamma. Kyllä, emme tiedä, mitä vammoja hänellä on. Ja hänellä voi olla, me emme näe verta, hän ei vuoda verta, mutta sisällä voi olla verenvuoto. Tärkeää, että et siirrä. Joo. Hei, kiitos Elena. Kiva, että sä tulit aamukahville. Dimitri putosi pois jo, mutta ei se mitään. Oikein mukavaa päivää ja toivottavasti ei tule onnettomuuksia, hätätilanteita. Nähdään pian. Moi moi. Moi moi. Kyllä.